Tervetuloa terve taas sinne kaikille katsojille, nyt taas uudessa Feed the Beast-jaksossa. Ja kuten mä vähän lupailin, niin nyt tässä jaksossa tehdään hiukan Tomcraft Researchia. Tossa vähän seikkailin ja eksaminoin monia asioita. Melkein kaikki aspektit löysin, ehkä muutama puuttuu. Ja tein myös semmosen pikku farmin ja kävin mainamassa vihankilisen redstonea. Mä vannoin, että se on harvinaisempaa tässä kuin tavallisesti. Sitä kuitenkin löytyi semmonen iso chunkki samaan tien, sain tuon yhdestä esiintymästä. Elikkä joo. Heti kun tämä... No, kun me kerätään yksi researchi. Mitkä mä olin samaan tien ekana, ois nämä kaksi. Research expertise ja research mastery. Knowledge is power. Elikkä tämä on parantaa meidän etsimistä. Elikkä... Nämä pitäis yhdistää. Elikkä mistä sensus tehdään? Area Spiritus. Joo, ei mikäs Spiritus. Oho, no vittu. Ehkä mistä tehdään Spiritus? Victus ja Mortus. Joo, elikkä mä oon aika uusi tälle minipelille. Elikkä se oli Spiritus tuohon. Right. Eikö mä oon oikein... Kuinka sen pitäis? Tein mä oon niin huono tässä. Toi taisi olla beastia. Ei. Mikä tuo oli toi koko niitto? Mä en muista. Tai sitten kun mä saan toi, niin se antaa meille pikku jutu. Aina se on muutus ja Victus. Elikkä muutus. Se voisi tunkea. Eiku vittu koko niitto. Ja vittu mä oon pöliä. Sitähän mä tässä etin. Niin Terra ja Spiritus. Terra and Spiritus. Se oli... Oliks muka Terra? Tais se kai olla. On mukana niin paras tässä. Mitä sitten tuo tekee? Se tekee tuon. Ja noille joku yhteys. No eihän Saksimista tuu mitään. Elikkä joku mihin tarvitaan Ordoa. Ja sitten joku joka tekee Earth. Olisiko Metallum? Katsotaanpa tältä. Metallum on Saksim ja Ordo. Jep, elikkä tosta tulee... Metallum. Sitten tohon väliin tulee Saxum. Right. Kato, mä osasin tähän jotakin oikein. Toi otetaan tossa pois, tungetaan tuohon. Sitten tarvitsee tuon. No kato, mä haluan oppia. Ihanaa. Oikein, mitäs me nyt tällä opittiin? Research expertise. You have become more efficient at performing research. Whenever you remove an aspect that you place in Hex, there is a 25% chance that you will regain the research point. You are also able to see what aspects you need to combine to create an aspect you are hovering over. Elikkä nyt me nähdään niinku, mitä sen tekemiseen tarvitaan. Joka on todella hyödyllinen. Oh my god, that's fucking awesome. Ei tätä enää joka kertaa, kun sä tätä kirjaa, nyt vaan nukkua. Ettei mitään creeperitä sillä laakse. Tää tulee olemaan hyödyllinen. Tää tapataan toi samantien toi Research Mastery. Tää nyt on jo vähän monimutkaisempi. Oh my Christ. Sensus siellä oli Spiritus. Se tehtiin Victus. Tuohon Terra ja Metallum. Ei. Mikä olisi tehty Ordosta? Ja, menis. Sopakä Terra ja Terra. Tässä
tässä kattelen. Sitten se toinen vaihtoehto tuli Mortus. Ja sitten Mortus on tehty Victus. Minulta on yhdistetty nuo. Victus on tehty vaan vedestä ja tosta. Entäs on yhdistetty siihen veden? Tei joku, mikä on tehty ordosta ja tekee vettä. Olisiko siellä mitään semmoista? Tonna. Siellä viereen metallum. Mutta eihän ne ole yhdisty. Mikä tämän tekisin? Tämä nyt otetaan noin tuosta pois. Tässä voi kestää hetki, mä en ole varma. Sanokaa muuten by the way kommenteissa, että haluatteko te nähdä tämän etsimisen, vai onko se teistä tylsää? Mikä oli se toinen, missä se sensus, niin, no. Sensus on air. No, tehdään hiukan eri tavalla. Otan tohon toi air. Tohon oram. Sitten tohon air. Ja sitten joku semmonen. Otapa. Elikkä joku semmonen, mikä on tehty. Ja. Herp derp. Miten kannan tässä nyt ajattelinkaan? Eikö kato se yhdisty? Joo. Kas jotenkin. Sitten on tämä Prepentatio. Sitten on toi myös Cognito. Onks mä tullut siihen ton Terra? Koska toi on sitä Prepentatio. Tarvitsee Vacuous. Se on pelkkiä niitä aspekteja. Se on olisi Potentia. Ja se on Ordea Ignis. Miten kävästä tuon nyt yhdistäisi? Se on tehty Vacuous. Mä langan ton tuohon. Koska Vacuous on tehty Area Perdito. Sitten joku semmonen, joka sopis niinkin tolle. Perdito ja. Sekin mä oon nyt vaan niin pöli tässä. Ei se mitenkä. Joku joka ois. No. Ei vittu, mä oon idiot tässä. ei jumpe. Kun tätä rupeaa niin ehkä ymmärtämään, niin ehkä että sitten olisi vähän helpompaa. Jotenkin tää on kivuliasta. Otapa. Potentio. Joo. Firia. Earth. Vittu, mä oon tyhmä tässä. Sitten pitäisi toikin vielä yhdistää. Se kestää varmaan 10 minuuttia, kun tätä yhteen yritän keksiä tässä. Otapa. Otankin ton tohon. Se on tehty Motus on. Joo, ei. Vittu, mä oon Vittu, mä oon varmaan ihan vitun tyhmä tässä. Ei vittu. Kokeillaan yhdistää nyt joku tuohon. Kokeillaan vaikka tuohon Potentia. Joku sitten vaikka joku Ignis. Noi. Katsotaan, mistä toi Cognito on tehty. Mä muistan näitä. Se on Terra ja Spiritus. Terra ja Spiritus.
Terra ja Spiritus. Ton tuohon. Mikä olisi tehty? Terra. Vittu, mä oon tyhmä varmaan. Jotkut varmaan sillä Facebookilla, ei vittu, miten sä voit olla noin tyhmä. Toi on helppo. Tää ei jumpe. Max on E. Mutta hetken, nyt mä taisin keksiä. Sä mä tehdään noin tuohon. Ei. Ei. Ei mikään tähän onnistua. Mä katson tuohon. Se on tehty tulesta ja air. Mä ton tuohon. Spiritus on... Noita grass... Grassia se on... Ohtarienter, voi vittu. Ei vittu. No ottakaa, mä yritän keksiä tämän nyt off-camista, se kestää ihan liian kauan. No niin vihdoin! Vihdoinkin mä onnistuin. Ei te, kauan tässä kesti, mä en kattanut aikaa, varmaan vartti. Tämä yhden vitun researchin tekemisessä, ei vittu, ne on vaikeeta. Kuitenkin tätä pitää käyttää älyä. Vihdoinkin mä tajusin. Huhhuh. Discovery, research mastery. You have become even more efficient at performing research. Whenever you remove an aspect that you place in a hex, there is something, you know? Lastly, you are able to combine aspects in the research table by control clicking on the aspect you wish to create. Oppa, rupes satamaan, hyvin ärsyttävä. Mulla toi vimppa kiinnostaa. Lastly, you are able to combine aspects in research table by control clicking on the aspect you wish to create. Eli jos mulla tehdään vaikka... ORAM. Tuolla on toi air. Kumpaa kontrollia se meinaa? Olepa. Lastly, you are able to combine aspects in the research table by control clicking on the aspect you wish to create. Mä luulen, katoin, mulla on Motus ja Instrumentum. Mulla oli ne kyllä pohjassa. En mä tiedä. No kuitenkin. Elikkä. Tuolla oli tommosia ihme-researcheja, tommosia pyöreitä. Tähän on myös tämmösiäkin researcheja, jotka on tyylin tommosia. Täällä on hyvä esimerkki. Nää on mahdollista saada vain klikkaamalla, kunhan sillä on tommoneita aspekteja. Pup, research complete, arcane lamp. Ja sitten tämmönen hieno lamppu. Tuo. Enchanted fabric. Tämä itse asiassa haluaa. Magical metallurgy. Metallum ja prepentatio. Odota. Prepentatio. Potentia on ignis. Potentia. Tuo väli ikinis. Noi. Magical metallurgy. Metals have proven to be quite easy to manipulate via homothermical principles. Your first experiments have led to discover thamium. Joo.
Tässä on jotakin jännää. Tässä tää souva päivittää. Mikä tää on tommonen? Ignis ja Magic. Eiku. Jos mä teen sen näin. En mä tiedä, miten toi kontrolliklikkaus toimii. Se on jotenkin mulle täysin epäselvä. Noin. Joo. Jep, jep. Some careful experimentations has shown the way to expand abilities of even the most basic wand. No tää tommosia, ja saan tosta vaan pop! Focus punchi. Mä ennen kuin mä haluan rupea noita craftamaan, siihen kun mä tarvitsen quartz, mä tarvitsen lisää timanteja, että mä saan obsidiania. Napataan tosta vaikka toi... Gold wand caps. Elikkä instrumentum on tehty humanus. Toi on humanus ja tommonen. Toi. Okei, hunger on toi. Humanus on tuo. Ehkä noin. On taas niin pelillä tuolla. Jos mulla on siihen vaikka tapa. Mikäs, mitäs nää nyt onkaan? Humanus Fames. Joo, ehkä jos mä teekin sinne... Bone Saxon. Terra. Victus. Ja sitten... Itse asiassa. Ja tohon tuo. Joo, noin mä saan noin yhdistettyä. Sitten tää. Tää mitenkäs mä nää yhdistäisin? Humanus on a beastia. Mä tehdä sen saman tempo. Mä tehty Fames. Alpa. Elikkä... Se on tehty Motus ja Victus. Motus ja Victus. Onko tohon ton... Victus täältä. Noin. Sitten tohon ton... Eikö hetkone? Otappa. Niin sitten tohon vielä ton Famous. Noin. Gold wand caps. Gold is far superior focus in ancient iron wands and wand capped. Which is my intent. Joo. Sitten tämä. Great wood wand core. Lisää magic. Jos mä tulin siihen tuonne. Se on tehty Victus ja Ordo. Tuohon käytetään Ordoa. Elikkä... Ordo... Sitten... Noin, mä saan yhdistettyä hyvin. Miten minä puun ja taian yhdistän? Siinä on Air. Taisi olla toi Vacuus, taisi olla Air. Jep, Vacuus. Tää vähän monimutkaisemmin. Elikkä mihin tuota Vacuusta käytetään. Tietenkin Magic. Otapas hetken, kun mä mietin. Se on tehty... Area... Tuo. Tekisin se noin magic ja noin great good one score tehdäänpäs nyt tommoset hienot rompet.
parempi sauva. Mulla ei tarpeeksi tota. Mun pitää mennä etsimään noudi. Oho, nyt on muuten aika jännä. Tuossa on tota ihmeaspektia tosi paljon. Ja tota toista. Mutta ei ole semmonen noudi, mitä mä haluaisin. No niin, nyt löytyy. Normal pale, tässä on paljon ordoa. Tuskin tulta tätä siirtämään, koska se oli pale. Sitä voi muuttaa fading, joka ei generoi yhtään. Tota, 5. Mä otan tästä pari tommoista Greatwood logia, koska sitähän me tarvitaan. Noin. Tulemme sitä tarvitsemaan. Noin. Pari tommoista. Noin. Skannataan vaan muuten nää, koska niissä saa varmaan jotakin hienoa. Jep. Sitten nämä. Sitten nämä tulee parempi. Magic wand. Gold banded Greatwood wand. Nyt voidaan tää heittää tonne. Saimme paremman sauvan. Awesome. Se on tietenkin tyhjä, se pitää täyttää. Mutta ehkä mun pitää ensin etsiä sitten nämä. Joo. Varmaan edelleen on off-camissa ja täällä. Mutta eiköhän tähän voi lopettaa tämä jakso. Toivottavasti nautitte. Nähdään seuraavassa. Moro.